Mutta mä omasta kokemuksesta voin sanoa, että kannattaa harjoittaa sitä, mitä mä nyt sanon. Tämä on ihan pyhältä hengeltä, mä sanon se oppitunniksi itsellekin, että mä oon saanut opiskella vähän. Enkä vielä itsekään osaa täysin, kyllä se vähän limpsuu. Ja se on semmoinen juttu, että Jumala on antanut meille yhden päivän. Ja se on tämä päivä ja ainoastaan tämä päivä. Eilinen päivä on historiaa, se on kuollut, se on mennyt. Me ei sitä koskaan takaisin saa. Ei kannata eilistä päivää liikaa murehtia eikä ottaa hartioille, eikä kantaa enää hartioilla sitä, mikä oli eilen. Se ei paljon kannata enää. Ehkä siellä on sellaisia asioita, joita kannattaa ottaa opiksi. Ja jos tulee virheitä elämässä, niin muistakaa, virheitä ei ole syntiä. Niin niitä voi ottaa opikseen sieltä, että ne ei mieluummin tekisi toista kertaa. Ja huomista päivää meillä ei ole. Huominen päivä ei ole vielä syntynyt meille. Meillä ei ole mitään takeita, nähdäänkö me huomista päivää. Se ei ole meidän vielä omistuksessa. Mutta kuitenkin me eletään hyvin paljon, me eletään eilisessä tai huomisessa. Suunnitellaan jo huomista päivää. Kuka Jumala sanoo, älkää huolehtiko siitä, mitä söisitte tai joisitte tai päälle ne pukisitte. Jumala pitää huolen teistä. Kuinka vaikea, kun olen harjoittaa sitä, on todellakin elää tätä päivää. Kokeilkaa. Joo. Tätä kannattaa muuten harjoittaa. Paljon lähtee taakkoja pois harteilta, joka tuo eilinen päivä ja huominen päivä. Että opittaisiin elämään kiitosella Jumalalle tästä päivästä, minkä se on meille antanut. Ja aamen. No niin, Jumalan armoa ja rauhaa vielä kerran. Ja rukoillaanpa vielä. Rakas taivaallinen Isä, me tahdomme olla tässä sinun kasvojesi edessä. Herra, sinä tiedät, Herra, tämän sanan, jonka sä laskenut sydämelle, Herra. Minä en sitä osaa, mutta Herra, sinä osaat. Herra, auta minua tässä. Herra, auta meitä jokaista ymmärtämään ja kuulemaan, mitä sinä tahdot puhua. Herra, meidän puheemme on vajavaista ja välillä sellaista epäselvääkin, mutta Herra, sinä olet väkevä. Herra, sinä olet yliluonnollinen. Herra, sinä olet mahtava. Herra, kiitos, että kohtaat kansaasi tänään. Herra, avaa heidän sydämensä. Avaa minun sydämeni ymmärtämään, mitä sinä tahdot puhua. Isä, auta tänään tässä. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Joo, se on Rantanen, nyt on niin, että ei ollut sanaa lähtiessä. Eikä ollut tullut yölläkään sanaa. Ei Jumala aina puhu, mutta se puhuu sitten yllättäen. Kun hän yllättää. Hän on Jumala, joka haluaa yllättää sinut myös tänään. Hänen henkensä kautta hän haluaa kohdata juuri sinua. Sä et ole täällä turhaan, sä et ole täällä sattumalta, vaan sä oot täällä siksi, että sinulla on usko sydämessä Jeesuksen Kristukseen. Tai sitten ei ole. Mutta sinä olet kuitenkin täällä. Miksi me tullaan, tai miten me tullaan oikein uskoon? Tullaanko me itse, että minä nyt päätän, että minä Seppo on tullut nyt uskoon? Että minäpäs nyt tullut. Ei. Ei Seppo tullut uskoon, vaikka Jumala häntä 16-vuotiaana ensimmäisen kerran veti puoleensa, ja minä tiesin sen. Ei tullut usko silloin minuun. Vai onko se niin, että me otamme uskon tähän näin ja nyt mä otin uskon vasta? Ei se ole niinkään. Vaan usko on lahjaa Jumalalta, suuri lahja. Paras joululahja, jos joulun aikaan on tullut ja löytänyt Jeesuksen, niin se on paras lahja, minkä sä et voinut koskaan ikinä saada. Se on lahja elämän, se on lahja iankaikkisen elämän. Ja se on lahja tätä aikaa varten sun elämässä, että sinä kasvaisit hänen tuntemiseen, joka sinut kutsui. Hän ei mene kenenkään ohi ilman sitä, etteikö hän kutsuisi. Täällä on Johanneksen evankeliumi 14 luku ja alussa tämmöinen pätkä, luen teille. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa.
Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin, niin otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, sinne te tiedätte, tien sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. Mies, joka on ollut Jeesuksen seurassa. Mies, joka on nähnyt Jumalan ihmeelliset teot ja ne teot, mitä Jeesus teki. Kaikki ne kala-ihmeet ja ruokinta-ihmeet, sairaiden parantumisen. Ja hän ei tiedä, mihin hänen mestarinsa on menossa. Kuinka monta kertaa meidät valtaa tämä sama epäusko, vaikka me olemme nähneet Jumalan tekoja elämässä, perheessä, ihmisten elämät ovat muuttuneet, mutta me kuitenkin tulemme sille portaalle, jossa me alamme epäillä. Muutumme ikään kuin Tuomaan kaltaiseksi, joka ei enää oikein tiedä mistään mitään. Mun elämässä on välillä semmoisia päiviä, että tuntuu, missä se Jumala on. Ja sitten vihollinen tulee, niin kuin se tulee meidän kaikkien luokse ja sanoo, et sinä missään uskossa, sä askossa. Sinutko mukaan Jumalan pelastaa? Ei minä muuten männistä paikkaansa. Se ei tuommoista pelasta. Mietipä mitä olet tehnyt. Tässä tulee se, mitä veli sanoi, eilinen ja sitten se tulevaisuus. Ja vihollinen käyttää aina eilistä kohdatakseen sinut. Hän tuo sinun eilisen murheesi, hän tuo sinun eilisen tekosi ja ne kaikki ne teot, joita me tehtiin silloin, kun me emme vielä tienneet, kuka Jeesus on. Mitenhän tämä jatkuu tämä teksti? Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tyköön muutoin kuin minun kauttani. Jos te olisitte tunteneet minut, niin te tuntisitte myös Isän. Tästä lähtien te tunnette hänet ja te olette nähneet hänet. Filippus sanoi hänelle, Herra, näytä meille Isää, niin me tyydymme. Voi tätä ihmismieltä. Tämä on muuten aika surkea. Välillä se uskoo, että vau, kaikki on mahtavaa, Herra on niin hyvä. Ja huomenna tai jonakin päivänä se ajattelee, onko sitä edes olemassa. Tässä oli miehiä, jotka oli nähnyt Jumalan tekoja. Mä uskon, että tässäkin huoneessa on ihmisiä, jotka ovat nähneet, mitä Jumala tekee. Hän on elävä. Ei hän ole kuollut tai kadonnut jonnekin. Ja sitten kun me emme näe, emmekä huomaa, kun hän puhuu. Joskus kaipaa semmoista todellista Jumalan kohtaamista, jossa sinä tunnet, ja täytyyhän sen, jos elävä Jumala sinut kohtaa, täytyyhän se jossakin tuntuakin. Eihän se voi olla, että kun kaikki valtias kohtaa sinua ja minua, niin ei tunnu miltään. Haloo. Joskus kun Jumala ilmestyy rakkaudessaan, niin kuin tänään. Mä kävelin sinne myrskyisen meren rantaan ja katselin sitä merta. Ja ajattelin, että on se ihmeellinen tuo tuuli. Jostakin se vain tulee ja joskus se nostaa aallot valtavan suuriksi. Ja meidän ihmisten elämässä myös on tuulia, jotka välillä nostavat suuria aaltoja meidän ylitsemme ikään kuin me hukkuisimme näihin aaltoihin. Niitä siinä katsellessani ajattelin, että Herra, olisipa kiva, jos joskus kohtaisit vielä minuakin, syntistä miestä. Että laskisit joskus käteesi minun päälle ja virvoittaisit minun sisintäni, että saisin kokea sinun pyhän hengen rakkautesi, sen läsnäolon, jota joskus olen kokenut. Mitä se Jeesus voi tehdä? Yhtäkkiä pyhä henki tuli. Se vain tuli minun ylleni.
Tiesin, että olen 100% hyväksytty taivaasta, vaikka olen minkälainen. Vaikka minun uskoni olisi heikko. Hän on hyväksynyt minut. Hän on hyväksynyt myös sinut. Ja hän rakastaa sinua sellaisena kuin sä olet. Hän ei edelleenkään ole sinun tuomarisi, vaan hän on sinun puolustajasi ja sinun apusi. Mutta meidän uskomme, se on välillä tosi heikkoa. Se on jotain sellaista, jota me emme tiedä. Mutta olivatko ne sen ajan, jotka Jeesuksen aikaan elivät, olivatko ne sen parempia? Jos tuossa kuuntelin noita Tuomasta ja Filippusta, kumpikin oli aivan mukassa. Eivät he tienneet tai oikeastaan ymmärtäneet koko Jeesuksesta mitään. He olivat ymmärrään kaikesta, mitä oli tapahtunut. Sitten täällä sanotaan Johanneksen evankeliumin 3. luku, sanoo näin. Mutta oli mies fariseusten joukossa nimeltä Nikodemus, juutalainen hallitusmies. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi, Rabbi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssaan. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos ei ihminen synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Eli me tarvitaan joku asia, että me alamme uskoa ja että Jumalan sana aukeaa meille, josta Jumalan sana sanotaan näin, että usko tulee kuulemisesta Jumalan sanan kautta. Se löytyy roomalaiskirjeestä. Se usko tulee meihin, että me kuulemme Jumalan sanaa. Eikö aika merkillistä, se menee meidän korvistamme sisälle ja sieltä sydämeemme ja vaikuttaa meissä uskon. Mutta pitää tapahtua ensin uudesti syntyminen. Nikodemus oli hyvin hämillään, kun Jeesus sanoi, että sinun täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Miten tämä jatkuu? Nikodemus sanoi hänelle, kuinka voi ihminen vanhana syntyä? Eihän hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Jeesus vastasi, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Mikä ihmisestä on syntynyt, lihasta on syntynyt, on liha. Ja mikä hengestä syntynyt on henki. Älkää ihmetelkö, että minä sanon teille, että teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Mitä se tarkoittaa? Jeesus tuli automaalaamaan minun luokseni ja kysyi minulta, tahdotko Seppo, että minä muutan sinun elämäsi? Tahdotko, että muutan sinun elämäsi? No, siinähän oli kaiken näköisiä pelkoja ja ahdistusta ja kaikkia, enkä tiennyt kuka puhuja on. En tuntenut puhujaa. Mutta tämä puhuja kysyi minulta uudestaan, tahdotko, että minä muutan sinun elämäsi? Ja sanoin, että tässä mä olen. Tee niin kuin sinä parhaaksi näet. En minä, vaan hän. Mä ajoin kotiani vaimoni luokse, joka oli tullut vuotta aiemmin uskoon. Ja sanoin hänelle, että voitko rukoilla minun syntini anteeksi. Nyt kun me tunnustamme meidän tekomme Jumalalle ja jopa ihmisille, ei nyt välttämättä tarvitse ihmisille, mutta joskus on hyvä tunnustaa myös velille tai sisarille, jotka ovat luotettavia, että seuraavana päivänä se ei kuulu tuolta sellin paarista, että sinä olet tämmöisen asian, kun mä joskus tein. Vaan Jumala etsii niitä, joihin voi luottaa. Ja hän antaa sulle henkilöitä, joihin sinä voit luottaa, jolle sinä voit purkaa sydämestäsi ne asiat, jota et ehkä voi puhua kenelle tahansa. Ja joskus on tarve puhua myös niistä asioista, jotka täällä sisimmässä on. No, sitten me sanomme, että eikö se riitä, että me sanomme Jumalalle tai tunnustamme Jeesukselle. Riittää. Mutta on asioita, jotka ovat ikään kuin siteitä meidän elämässämme, ja niin ne on hyvä purkaa
jollekin veljelle tai sisarelle, ja hän voi rukoilla ja vapauttaa sinut siitä vankilasta. Jumala toimii näin. Hän käyttää sinua ja minua vajavaista ihmistä vapauttamaan sisaren tai veljen jostakin siteestä, joka sitoo hänen elämään. Nikodemuksella oli pahasti kaikki hukassa. Hänhän oli hallitusmies ja tunsi Jumalan sanan, eikö niin? Hän tunsi kirjoitukset. Mutta sitten hän tekee jotain, hän tulee yöllä Jeesuksen tykö. Miksi hän tulee yöllä? Eikä hän voinut päivällä mennä ja sanoa, että kuulepa Jeskaa, että auta kun mä vähän, mä en nyt oikein ymmärrä, mutta kun mä näen, että sun kanssa on Jumala. Hän pelkäsi kaikkia muita. Ihmispelko asettaa paulan, sanoo Jumalan sana. Se asettaa meille semmoisia siteitä, että jopa meidän uskomme saattaa mennä se kutsu, jonka Jumala on sun elämään antanut. Se saattaa mennä meidän ohitsemme, kun me emme ymmärrä, että olisi tarpeellista kertoa jollekin tai pyytää jotakin rukoilemaan. Minä kävin semmoisen, sanotaan 16-vuotiaana ensin Jumala kutsu, sitten 22-vuotiaana ja lopuksi olin 27-vuotias, kun Jumala kutsui minua siellä automaailmassa. Jokaisen kerran minä tunnistan, että Jumala on ollut asialla. Mutta minä sanoin ei. Nyt kun mä sitten saan uudesti syntyä, eli mitä uudesti syntyminen on? Että minä tunnustan Jumalalle minun syntini ja sanon, anna ne minulle anteeksi ja tule minun sydämeeni, pese minut sinun verelläsi puhtaaksi. Ja niin hän haluaa tehdä. Ja silloin vaihtuu tähän talon isäntä, joka täällä sisällä on. Tulee uusi isäntä paikalle, Jumalan pyhä henki. Se on mahtavaa, kun pyhä henki tulee sinun elämääsi ja hän alkaa avaamaan sinulle hänen sanansa. Ja se ei aukea muuten ilman pyhä henkeä. Sitä on aika hankala lukia ja ymmärtää, ellei pyhä henki sitä sinulle avaa. Jatketaanpa vähän vielä nyt tästä. Jeesus sanoi, että mikä lihasta on syntynyt on liha ja mikä hengestä syntynyt on henki. Älkää ihmetelkö, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäänsä. Tuuli puhaltaa mistä tahtoo ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengessä syntynyt. Eikö aika erikoinen teksti? Eli kun me synnytään uudesti, niin meillä on kuljettaja tässä ropaassa, joka kuljettaa meitä sitä tietä, joka on hänen mielensä mukainen tie. Eli hänen tuulensa vie meitä oikeaa polkua pitkin. Ja hän johdattaa sinun ja minun askeleita. Jatketaanpa vielä vähän. Nikodemus vastasi ja sanoi hänelle, kuinka tämä voi tapahtua. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Totisesti minä sanon sinulle, me puhumme, mitä tiedämme ja todistamme, mitä olemme nähneet, ettekä te ota vastaan meidän todistustamme. Jos ette usko, kun minä puhun teille maallisia, kuinka te uskoisitte, jos minä puhun teille taivaallisia? Ei kukaan ole noussut ylös taivaaseen, paitsi hän, joka taivaasta on tullut alas, ihmisen poika, joka on taivaasta. Ja niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylentämään, että jokaiselle, joka hänen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Sitten alkaa, sillä niin on Jumala rakastanut. Nikodemus tunsi kirjoitukset, eikä hän ymmärtänyt, mistä oli kysymys. Ja Jeesus yritti hänelle selittää sen, ja hän oli yhtä äimän käkeenä kuin aina ennenkin. Ja tämä on meilläkin se, että me emme aina käsitä Jumalan kirjoituksia. En minä ainakaan aina ymmärrä. Välillä on hyvin hankalia paikkoja Raamatussa ja tuntuu siltä, että mitähän tämä nyt oikeasti tarkoittaa. Että mitähän tämäkin nyt oikeasti tarkoittaa ja tuntuu siltä, ettei saa minkäänlaista otetta siihen. Mutta roomalaiskirje 10 sanoo ja 17, usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta.
Mutta minä kysyn, eivätkö he olleet kuulleet? Kyllä olivat. Heidän äänensä oli kuulunut kaikkiin maihin ja heidän sanomansa maan ääriin. Minä kysyn, eikö Israelilla ole ollut siitä tietoa? Ensiksikin Mooses sanoi, minä herätän teidän kiivautenne kansan kautta, jonka kautta minä teitä kiihotan. Ja Esajas rohkea ja sanoo, minut ovat löytäneet, jotka eivät minua etsineet. Kenestä Jesaja puhuu? Eikö hän puhu sinusta ja minusta? Me emme ole Israel, vaan me olemme oksastetut jaloon öljypuuhun. Jumala on kutsunut meidät, että me julistaisimme juutalaisille ja aina maan ääriin asti evankeliumin ympäri maailmaa. Hän on valinnut sinut ja minut. Tiesitkö, että olet näin arvokas? Jumala on kutsunut sinut julistamaan hänen evankeliuminsa. Sinulla on tehtävä tässä ajassa, jossa Jumala haluaa käyttää, mutta hän haluaa, että sinun uskosi sinussa kasvaa. Raamattu sanoo jossain kohdin, että älä jätä seurakunnan kokousta. Niin kuin jotkut ovat tehneet, he ovat jääneet pois seurakunnan kokouksesta, koska usko tulee kuulemisesta Jumalan sanan kautta. Ja Pyhä Henki vaikuttaa sinussa sen uskon. Se ei tule sinusta eikä minusta itsestään, vaan Pyhä Henki avaa. Jesaja kirjoittaa, kuka uskoo meidän saarnamme? Kenelle Herran käsivarsi ilmoittaa? Kuka uskoo? Ei kukaan, ellei Jumala vedä. Ei kukaan. Ei kenenkään, ne sanoo, että me pois siitä höpisemästä satujasta. Mutta jos Jumala vetää, niin käykö tänä aamuna selvillä? Minä istuin siihen pöytään, siinä oli raavaita miehiä, ja yksi heistä kysyi, mitä mieltä sä oot tuosta, mitä tapahtuu luterilaisessa kirkossa? Mitä mieltä sä, Seppo, oot siitä? Mä sanoin, että mä oon toista mieltä. No, selitä meille, mitä mieltä sä oot. Mä sanoin, että miksi pieni vähemmistöryhmä voi saada tämmöiset valtuudet pakottaa suorastaan kirkko vihkimään, koska he voivat tehdä siviilivihkimisen niin kuin kuka vaan, joka ei kirkkoon kuulu. Minun näkemykseni on, että kirkon tehtävä on julistaa evankeliumi kaikille luoduille. Se on annettu tehtävä, joka Jumala on asettanut meille. Jeesus sanoi sillä Matteuksen evankeliumi 28, että menkää kaikkeen maailmaan. Ja saarnatkaa evankeliumi kaikille luoduille, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Jos et ole käynyt kasteella, niin lähde kasteen. Herra, kuule, siinä on ihmeellinen salaisuus myös kasteessa. Se on hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta sanan mukaan. Hyvän oman tunnon pyytämistä. Halo? Mitä se tarkoittaa? Että me uskallamme seurata meidän Herraamme niin kuin hän teki. Hän meni Johannes kastajan luokse ja sanoi, Johannes este, ei, minun täytyy saada sinulta kasteen. Jeesus sanoi, että salli nyt, että kaikki kirjoitukset kävisivät toteen. Ja niin Johannes kastaa Jeesukseen. Ja tapahtuu uudesti syntyminen siinäkin. Kyyhkysen muodossa Pyhä Henki laskeutuu Jeesuksen päälle, vaikka hän oli jo Jumala. Mutta se oli vain esimerkki meille siitä. Jumala rakastaa jokaista meistä. Ja hän haluaa, että me paneuduttaisiin hänen sanansa, että meidän uskomme vahvistuisi sanan kautta. No, miten se voi vahvistua sanan kautta, jos me epäillään koko ajan, että onko se näin tai onko se niin? Kuinka moni meistä epäilee aina välillä, että onko se Jumalan sana totta vai ei? Minä epäilen. Mutta Jumalalla on, tiedätkö, minkälainen taipumus hänellä on? Hänellä on taipumus näyttää, että hänen sanansa on totta. Se on aika mielenkiintoista. Jumala on antanut mulle yhden sisaren,
elämän ikään kuin semmoiseksi koetuskiveksi. Ja mä monta kertaa niissä tilanteissa mä joudun hirvittävään kamppailuun ja rukoilen todella paljon, että laitanko viestin vai enkö laita. Että onko tämä nyt mun ajatus? Mutta kun ne ajatukset on niin erikoisia, jopa joskus kuvien tavoin ne tulee, niin mulla on ollut pakko laittaa viestiä. Ja mä ajattelin, että välillä, että kyllä mä oon aivan hullu, että miksi mä tämmöisen kirjoitan tähän näin, että mä oon aivan pönttä. Ja nyt laitan sen vähän tuiki tuntemattomalle ihmiselle tuosta vaan. Mä uskon, että mä oon laittanut varmaan, sen valehtelen, niin ehkä 10 viestiä. Ja jokainen näistä viestistä on tullut minuutille oikea aikaan. Halo? Jumala puhuu tavalla tai toisella. Joskus mä olin tuolla mettässä ja toimin marjoja. Yhtäkkiä Jumala toi sen ihmisen tuo eteen. Sano, tämä sun pitäisi kirjoittaa. Tai jotain muuta yllättävää. Yhtäkkiä Pyhä Henki sanoo ja näyttää kuvan siitä ja sanoo, että lähetä sille viestiä, että kuinka voit. Miksi? Miksi Herra? Sitten kun mä kasaan itteni siinä ja rukoilen, sitten mä laitan sen viestin. Kuuliaisuus on yksi asia. Sun kasvun kannalta se, että me olemme kuuliaisia Jumalan sanalle, me olemme kuuliaisia sille, mitä Jumala sinulle puhuu. Se vaikuttaa se kuuliaisuus meissä myös uskoa. Jos ajatellaan Abrahamia, kun Jumala sanoo, ota poikasi Iisak ja uhraa se minulle. Mikälaisia tuo Abrahamin pappaan sydämen ajatukset oli, kun hän vanhoilla päivillä kuulee nämä Jumalan sanat. Hän on ensinnäkin, nyt korjaan sen, Saara oli 90 ja Abraham 100 vuotta. Ja hän näillä vanhoilla päivillä sai tämän pojan ja Jumala sanoo, uhraa se. Jos mä olisin tuolla Männistön tuvalla sanonut rouvalle, että sä tuo Samuelin uhraamaan, niin se oli sanonut, että istupa ukko tuo, niin ihan pieneksi hetkeksi vaan. Mäpä keitän kahvit ja katsotaanpa sitten, niin mihin sä oot lähdössä. Tämähän on meidän luonnollinen ajattelutapa. Mutta Abraham ymmärsi Jumalan puheen. Usko luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Hän tiesi, mitä Jumala puhuu. Ja hän uskoi, että jos minä uhraan poikani, niin hän kivistä herättää minulle uusia lapsia. Onko meillä tämmöistä uskoa? Ei ainakaan mulle. Vaikka veljeni sanoi, että sulta puuttuu se usko, ja nyt mä oon yrittänyt rukoilla, että Herra lisäisi vähän sitä. Koska aika pimenee, ja me tarvitsemme Jumalan tekoja. Ei siksi, että olipa Männistä kova jätkä, siinä parani yksi sairas, se kuollutkin heräsi. Niin ei, se ei kaipaa tämmöisiä tekoja, vaan että me eläisimme hänen teoissaan, joihin hän on kutsunut tai ohjannut sinut ja minut. Tiesitkö sä, Jaana, ihan oikeasti sitä, mihin Jumala sinut on kutsunut? Et niin. Mutta kun mennään tästä, Jaana, vuosi eteenpäin, sinä yhtäkkiä ymmärrät, että sinä olet keskellä Jumalan kutsu. Siinä, mikä hän alun perin sinulle puhui. Ei siinä, joka on tullut tässä välissä, vaan siinä kutsussa, jonka hän sinulle puhui alun perin. Ja sinä et ole siinä kutsussa yksin, vaan siinä on sinun puolisosi. Ja se toteutuu 100%. Vuoden päästä se on valmis. Sitten sinä olet Jaana myös valmis. Jumala toimii näin. Hän valmistaa meitä, joskus meidän se valmistaminen, missä Jumala valmistaa sinua ja minua, tuntuu, että se kestää ikuisuuden. Ja kuinka malttamattomia me olemme siinä kutsussa, jonka Jumala on antanut. Mäkin vetelen aina 100 metriä Jeesusta eellä, että se joutuu sanoa, että Männistä, tuppa vähän takaisinpäin. Että eihän tuosta tule mitään, että sä siellä oot, kun sun piti mennä tänne. Mutta onneksi Jumalalla on keinot panna käsijarru päälle.
Jumala kun rääpäsee käsijarrun päälle, niin siinä askel lyhenee kummasti. Hänellä on keino viedä hänen kutsunsa läpi. Nyt Abraham lähtee poikaansa viemään sinne uhrikukkulalle. On kuulkaa varmasti synkät ajatukset. On varmasti semmoinen kipu sydämessä, että eihän tämä voi olla totta. Että sinä ensiksi annat mulle tämän pojan ja nyt mun pitää viedä. Sitten poika sinä iloisena kävelee vierestä. Iskä, missä sulla se uhri on? Mulla on nämä tulet ja puttat. Jumala on valinnut uhri Abraham hädissään sanoo. Jumala koettelee myös sinun uskoseen. Niin kuin hän koetteli Abrahamin, niin hän koettelee sinutkin. Ei nämä ole itsestäänselvyyksiä, ne mihin Jumala sinut vie ja minut. Ei ne ole sellaisia asioita, että mä nyt tässä on Jumalan palvelija, teen näin. Ei. Vaan hän laittaa aina niihin tehtäviin koetellun miehen tai naisen. Hän riisuu sinusta pois kaikki, mikä on sinun omasi. Ja sehän se ikävintä tässä palvelustehtävässä on, että lainatakseni veljeni Jormaa sanoi, että Sepponen aina puhuu meistä yleensä paskaa. Se on totta. Niitä, jotka Jumala on kutsunut, niitä koetellaan asioiden kautta ja maailma vihaa sua ja välillä toiset kadehtii sua. Miksi se Jumala tuota vanhaa juoppua käyttää? Tai tuota, mitä se on tehnyt. Ja joku jopa puhuu, että hei, että eikö sä tiedä, minkälainen elämä se oli ennen. Taas tullaan, veljeni, siihen sun sanaan. Sitä, kun elämää ei enää ole, kun Jeesus on verellään sen pyyhkinyt pois. Ei sinun eikä minun elämässä ole enää sitä mennyttä. Vaikka hän kuin tulee perkele niiden asioiden kanssa ja sanoo, että tämmöinen sä oot, niin sä voit sanoa sille, että hei, meepä Jeesukselta kysy, miten tämä asia oikeasti on. Tämä on sen taktiikka tuoda sinun menneisyytesi. Niin kuin aiemminkin sanoin tuossa. Usko tulee siis kuulemisesta hänen sanassaan. Ja Abraham kuuli Jumalan puheen. Ja kun hän katseli taivaan tähtiä ja ihmetteli sitä kaikkea, sitä avaruutta ja kaikkea, niin Jumala sanoi, tämän verran sulla Abraham tulee olemaan lapsia. Hups, oho, hetkinen, rouvaus 90 ja minä 100. Eihän tämä nyt voi olla totta. Jos Jumala puhuisi meille tänä päivänä tämä, niin kyllä me sanottaisiin sitä hohojaa. Että mietipä nyt Herra kahdesti, että miten tämä juttu. Sillä Jumalalle mikään ei ole mahdotonta. Ei mikään. Ja sä oot tullut asioiden kanssa, joista sä oot ajatellut, että nämä ei koskaan muutu mun elämässä. Näihin asioihin ei ole olemassa minkäänlaista muutosta, että nämä on ollut kymmeniä vuosia näin ja ne on edelleen näin. Ja mä oon tässä niin heikko, että ei Jumala voi tätä enää muuttaa. Haloo? Eikö kiva tulla niiden asioiden kanssa? Niiden hirveiden taakkojen ja painojen kanssa. Sitten me tullaan alttarille. Minä myös. Rukoiletko mun puolestaan? Mä oon tästä joskus ennenkin sanonut. Nyt veli tulee väkevänä ja rukoilee, kiitos Herra, vapautat Seppon näistä ahdistuksista ja näistä siteistä, mitä hän kantaa mukana. Ja Seppo hymyilee, ihana. Nyt minä olen vapaa. Kun saarnaaja lähtee tai rukoilee, ottaa sen kassi äkkiä. Oli. Lähtee sen saman säkin kanssa ja taas alkaa murehtia sitä huomista päivää. Ja sitä, että miten tämä säkin kanssa nyt oikein toimitaan. Tämä on ihmisen mieli. Jos me tunnettaisiin Jeesus, me todella jätettäisiin ne, niin kuin tuo Markus jätti tupakit sinne Tepoliin, Itä-Suomen erään Tepolin pihalle. Mä kysyin, että tarviiko sä Markus sun näin? En minä niitä enää tarvii. Hän teki päätöksen sydämessä, mä en tarvi näitä enää. Se päätös on kestänyt 4 vuotta. Heinäkuussa 4 vuotta, 3 askia tupakkaa. Joka päivä. Ja siihen paikkaan Tepoilin pihalle jäi tupakat. Markusko oli niin hyvä, että minä tässä pääsin tupakasta eroon. Ei.
vaan Jeesus tuli ja katkaisi siteet. Katkesi siteet. Katkesi se himo. Hänellä oli nikotiinihimo. Ja Jeesus tuli ja katkaisi sen. Tiesitkö, että hän tekee näitä tekoja tänä päivänä? Hän on ihmeitä tekevä Jumala. Hän on Jumala, joka rakastaa sinua ja haluaa sinut siihen vapauteen, mikä Jumalan lapsille kuuluu. Ei siteisiin tai orjuuteen, että me ollaan jonkunlaisessa orjuudessa, vaan hän kasvattaa uskoa meissä hänen sanansa kautta. Me näemme ne ihmeet ja teot, mitä Jeesus oli tehnyt. Ei hän lopettanut siihen, että hänet otettiin ylös tekemästä ihmeitä. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Hän edelleen tahtoo käyttää sua ja mua siinä, että ihmiset paranee. Ihmiset täyttyy uudelleen pyhällä hengellä. He kokevat Jumalan kosketuksen taivaasta sinun kättesi kautta. Se on hänen kunnia. Ei sinun eikä minun, vaan hänen kunnia. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastunut, jatkuu se Nikodeemuksen teksti. Että hän lähetti ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. No, tuliko se usko sinusta ja minusta? Että me aloimme uskomaan Jeesukseen, ei, hän tuli meihin Pyhän Hengen kautta. Kun me tunnustimme syntimme, niin hän tuli. Hän on vanhurskas ja uskollinen ja antaa sinun syntisi anteeksi, kun me tunnustamme ne. Mutta kuinka vaikeaa meille onkin se tunnustaminen? Eikö ole kuulkaa aika hankala juttu, jos on tehnyt jotakin väärin ja pitäisi kertoa vaikka puolisolle tai kaverille, että mä nyt sinusta puhuin vähän lööperiä tuolla kyllä. Kuinka vaikea se on? Kyllä kuule käydään vaikeuttelua. Siinä mietitään, että miten mä pääsin tästä jotenkin lipuaan pois, että ei tätä tarvitsisi käsitellä tätä asiaa. Voi että mä oon, voi. Ja sitten se kummintelee koko ajan siellä. Sitten Raamattu sanoo aivan kummallisia sanoja, jotka on niin kummallisia, että joskus ihan joutuu sanoa tätä. Raamattu sanoo, että jos veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin mene sinä ja pyydät anteeksi. Halo? Menikö ymmärryksestä ohi? Jos sillä veljellä onkin sinua jotakin vastaan, niin munko pitäisi mennä. Ei koskaan. Hänhän se minua loukkasi. Tämä on se meidän selitys, jota me selitämme aina. Hän on se syyllinen. Mutta tiesitkö, Jumalan viisaus on siinäkin, että kun sinä menet ja pyydät anteeksi, että hei rakas veli, minä pyydän anteeksi, että puhuin sinusta paljon. Vaikka et olisi puhunutkaan. Ja tiedätkö mitä tapahtuu? Sinä pääset vapaaksi siitä siteestä, vaikka hänellä olisi nurja sydän. Sinä olet vapaa siinä hetkessä siitä vankinasta, kun sinä pyydät anteeksi, vaikka et ole mitään tehnyt. Ja mä voin sanoa, mä oon kokeillut tämän aika monta kertaa. Minusta on tullut niin pöhölö tässä uskoelämässä, että mä uskallan mennä ja pyytää anteeksi, vaikka en olisi mitään tehnytkään. Ja joka kerta, kun mä oon tehnyt sen, mä tiedän, että mä oon vapaa. Eikö vapauteen Kristus kutsunut sinut? Pois orjuuden ikeistä ja siteistä, jotka pidättävät sinua. Ja nämä juurikin on niitä siteitä, että jollakin on sua vastaan, mutta sinä et halua pyytää anteeksi. Ja se vaatiikin sen uskon askeleen, että sä rohkeasti otat sen askeleen ja teet sen. Niin sä huomaat, kun sinä vapaudut. Sinä pääset ikään kuin siitä sen toisen murheesta ja sen toisen syytöksestä, sinä vapaudut. Jumalan matematiikka ei ole muuten sitä matematiikkaa, jota me osaamme. Hänen matematiikka on paljon korkeampi ja paljon ylempänä kuin sinun tai minun. Mutta hänessä on yksi ominaisuus. Hän ei koskaan syytä sinua. Tiesitkö, että hän ei koskaan syytä sinua? Vaan aina sanoo, tule
että minä voin antaa anteeksi sinun syntisi. Ei Jeesus tullut sinun syyttäjäksi, vaan hänestä tuli oikeasti sinun vapahtaja. Silloin kun hän oli ristillä, hän sovitti kaikki sinun tekosi. Ne, jotka oli siellä jäljessä tai jotka ovat tuolla edessäpäin. Ja ne, jotka ovat tänään tässä. Hän on sovittanut sinut. Eikä hän vaadi sulta jotakin tekoa, että sinä hyvittäisit hänelle jotakin. Ei, se perustuu ainoastaan hänen rakkauteen. Ainoastaan siihen rakkauteen, että hän antoi henkensä sinun edestä ja sinulla ei ole kuule mitään tekoa. Ja armosta sinä saat uskoa häneen. Hän vaikuttaa uskon sinun sydämessä ja sanan kautta hän lisää. Ja Jeesus sanoi tuossa, että uskokaa itse tekojen kautta. Niiden tekojen, mitä hän teki. Niitä hän tekee tänäkin päivänä. Minä olen nähnyt monien sairaiden parantua. Minä olen nähnyt kymmeniä edes satojen täyttymään pyhällä hengellä alkavan ylistää uusin kieli. Mutta siinä ei ole männistöllä pätkääkään tekemistä siinä asiassa. Muuta kuin se, että minä vain täytän sen, johon hän on minun kutsunut. Eli tottelen häntä ja toimin niin kuin hän pyytää. Ja muutama vuosi sitten, kun me tulimme sieltä Papua Uudesta-Gineasta, niin se rouva, jonka kotona me asuimme Australiassa, sanoi, että minun veljeni on vakavasti sairas Oulussa Ouksissa teho-osastolla. 3 päivänä on leikattu syöpä ja lääkärit on antanut 3 päivää aikaa. Voitko soittaa Seppo tuolle veljelle ja rukoilla sen puolesta? No, kyllähän sitä menee aika hiljaiseksi semmoisessa tilanteessa, jossa lääkärit sanoo, että 3 päivää. Mitä minä voin? Voin minä jotakin? Rukoilla. Ja niin minä teen, minä soitan tälle keskiviikkona tälle sairaalle miehelle, joka vastaa puhelimeen hyvin sairaalla äänellä. Mä sanoin, että tiedätkö kuka olen? Ja sitten hän sanoi, että se on luultavasti se mies, joka on ollut minun siskollani Australiassa. Sitten joo. Saanko rukoilla sinun puolesta? Minä kysyn vielä luvan. Tämä on yksi asia, että kun me rukoilemme jonkun puolesta, kysytään, saanko rukoilla, jos se itse tulee. Niin me Sarin kanssa rukoillaan tämän miehen puolesta lyhyen rukouksen. Rakas Jeesus, laske sinä sinun lävistetyt kätesi tämän miehen ylle ja paranna hänet. Ei ollut korulauseita, ei ollut mitään lisättävää siihen rukoukseen. Se oli siinä. Sanoin, soitan sinulle muutaman päivän päästä. Joskus ne asiat on helppoja ja yksinkertaisia. Sinä vain teet sen, mihin Jumala sinut pyytää. Seuraavana aamuna minä otan puhelimen makuuhuoneen pöydältä ja katson puhelinta. Australiasta on viesti. En tiedä sen, mitä on tapahtunut. Mä laitan tietenkin sitä naiselle viestiä, että no en todellakaan tiedä, että mitä. Tulemusarvot on 4 ja lääkärit ei usko. Ne oli silloin eilisenä päivänä yli 500. Ne otti 4 verikokeet ja aina näytti 4,5 tai 4. Sunnuntaina soin mun puhelin. Reippaa oloinen mies. Hannu täällä te. Ja että kukaan Hannulle soittaa. Sitä, niin anteeksi kuka? No minä olen se mies, jonka puolesta sinä rukoilit keskiviikkona. Pääsen tänään kotiin. Olen täysin parantunut. Näitä tekoja Jumala kutsuu sinua tekemään. Uskossa laskemaan käteesi sairasten päälle. Uskossa tekemään niitä hänen edeltä valmistettuja tekoja. Ja hän vaikuttaa sinussa sen rohkeuden ja uskon. Kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman, niin tulette olemaan minun todistajia. Me ei pystytä enää sanomaan, että ei minulla ole voimia. En mä kykene. Pyhä Henki on tullut sinun, kun sä oot ottanut Jeesuksen vastaan. Hän lupasi vielä täyttää sinut voimalla erikseen, mutta Pyhä Henki tuli jo sinun. Ja nyt hän pyytää sinua tekemään jotakin. Täytä se. Ole rohkea ja täytä se, mihin Jumala sinua kutsuu. Ja kun sä oot rohkea,
Hän ensin koettelee totta kai sinun rohkeuttasi. Uskallatko sinä tehdä sen? Ja kun sinä uskallat sen tehdä yhdesti, ja uskallat tehdä sen toisen kerran, kun sä otat sen ensimmäisen askeleen, niin hän on tullut jo 99 askelta sinua vastaan. Ja pari kesää sitten näin tämän miehen, jonka Jumala paransi. Ja mikä oli erikoista, kun tapasin hänet, olimme niin kuin me olisimme aina tunteneet toisemme. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun minä näin hänet. Kun Pyhä Henki tulee meihin. Meistä tulee veljiä ja sisaria, jotka uskomme Jeesukseen. Ja mä olen sama, missä mä olen ollut Espanjassa, Papua Uudessa Gineassa, missä vain mä olen kohdannut ihmisiä, niin onko veljiä ja siskoja, niin kuin mä olisin tuntenut ne aina. Ja muistan semmoisen kokouksen Papua Uudella Ginealla, jossa siinä mentiin lähellä. Siellä oli joku semmoinen, vähän niin kuin sen maakunnan joku kokous tämmöinen, ja Jorma pyysi minun puhumaan siinä kokouksessa. Ja Jorma sanoi minulle, että rukoile, että ihmiset täyttyisi Pyhällä Hengellä. Ja mutta okei, mä rukoilen. Ja sitten toin sen sanan, lyhyesti sen sanan, joka mulla oli. Ja sitten rukoilin ihmisten puolesta. Niitä oli varmasti satoja siinä rivissä. Siinä kävelin vain sen rivin ohi ja siunasin heitä. Ja puhuin kieli koko ajan. Ja ihmiset yhtäkkiä alkoi kaatuilla sinne lattialle. Ja sitten siellä yhdessä kulmassa istui mies. Hyvin arvokkaan näköinen mies. Ja Pyhä Henki sanoi mulle, Seppo, menetkö tuon miehen luokse? Minulla on hänelle asiaa. Mä sanoin Jormalle, tuutko Jorma mulle tulkiksi, että Jumalalla on tälle miehelle asiaa. Ja mä muistan tämän, koska mä näen sen kuvan nykkisen miehen istuvassa siinä. Ja minä sanoin, että sinun tehtäväsi on tällä alueella niin arvokas. Ja sinä olet epäillyt itseäsi ja ajatellut, sinusta ei ole tähän. Ja Jumala sanoo sinulle, sinun minä olen valinnut tätä tehtävää varten. Sitä hän nousee ylös siitä, ojentaa käteensä ja sanoo, minä olen tämän maakunnan piispa. Jumala haluaa käyttää sinua. Jumalalla on suunnitelma sinun elämäsi varten. Hän haluaa opettaa sinun tuntemaan hänen sanansa kautta. Että hänen sanansa saisi olla öljy sinun lampussasi, öljy sinun sisimmässäsi hänen Pyhän Hengen kautta. Ja kun sain viime reissulla, kun olin Espanjassa, luettua tämän läpi, ajattelin näin, että mä en ole ikinä pystynyt lukemaan Raamattua läpi. Mä oon aina tökännyt johonkin kohtaan. Mutta nyt Jumala antoi siihen voiman. Ja mä sain luettua alle vuodessa koko sanan läpi. Ja kun mä olin Espanjassa, mä saatoin lukia 40 lukua siinä, kun rouva meni kauppaan tai jonnekin muualle. Mä ahmin Jumalan sanaa. Ja sitten mä välillä ajattelin, että onkohan tässä mitään järkeä. Ja ajattelin, että eihän tässä ole mitään järkeä. Että hulluna, ja sitten Mehtosen Hannu soitti, niin muistatko mitä luit? Sitten sanoi, missä sä oot? Mikä kohta? Sitten mä kerroin sille, mitä minä olen tehnyt. Hannu, no oot sä sitten oikeassa. Mulla on älyttömän hyvä muisti, nimittäin luettuun sanaan. Mä muistan sen monesti ulkoa. Sitten kun mä muistan, niin mä sanon Rantaselta autan. Me tarvitaan Jumalan sanan tuntemista. Vielä yksi asia sieltä Papua Uuden onko se, sanoppa nyt se pääkaupunki, Port Moresby. Port Moresbyn lentokentällä odotimme seuraavaa konetta. Ja semmoinen eurooppalainen pariskunta kävelee siitä ohi, eurooppalaisen näköisiä. Ja mä sanoin vaimolleni, että tiedätkö mitä, että Jumalalla on näille asiaa? Sari katsomaan. Niin vissiin. Joo, varmaan. Mä yritin katsoa, että mihin ne menee. Ja ne sinne jonnekin katosi sinne. Ja sitten mä ajattelin itse mielessä, että no, tämä oli nyt männistä joku ajatus taas.
että olikohan nyt Jumalalla oikeasti näin asiaa. Ja niin tulee aika, että me nousemme lentokoneeseen ja etsimme siinä paikkaa. Ja kun istun siihen paikalle, he istuvat toisella puolen käytävää. Sitten se mies kysyy jotakin multa ja mä sanon vaimolle, että hänellä on jotain asiaa. Sitten se kysyy, mistä te olette ja mihin te olette menossa. Ja sitten hän kertoo siinä, että joo, te ollaan vaimon kanssa. Tai me ollaan niin uusia pari, että meidän molempien puolisot on kuollut. Hän kertoo tämmöisen asian siinä. Ja sitten mä sanoin, että saisinko mä sanoa teille jotakin. Ja se mies sanoi, että joo, sano vain. Mä uskon, että mulla on sana Jumalalta teille. Sitten mä sanon, te teette Jumalan valtakunnassa työtä, josta te ette koskaan näe tuloksia. Mies purskahtaa itkuun ja myös nainen. Olemme raamatun kääntäjiä. Me käännämme Papua-Uuden-Guinean aika monelle kielelle raamattua ja se on totta, mitä sinä sanot. Me emme näe tuloksia. Ja Jumalan pyhä henki tulee. Mun suusta tulee sana. Tästä muutama päivä eteenpäin tulokset tulevat. Te näette, mitä te olette tehneet. Jumala armollinen ja näyttää sen teille. Ja Jumalan pyhä henki oli siinä, niin että olisi voinut käsi kosketella. Pysytään Jumalan sanassa. Luetaan Jumalan sanaa. Rukoillaan, että hän vaikuttaa meissä sen ymmärryksen Jumalan sanaa, jota me tarvitaan. Välillä tuntuu hankalalta, mutta yhtäkkiä Jumalan pyhän kautta avaa sanansa. Rukoillaan sitä, että hän saisi olla meidän niin semmoinen, että me saataisiin olla käveleviä sanan arkkuja. Että missä vain tätä tietä kysytään, niin meillä on aina sanat suussa vahvistaakseen niitä ihmisiä ja kanssakulkijoita. Ja usko tulee todella kuulemisesta Jumalan sanan kautta. Ja uskon vaikuttaa Jeesus sinussa ja minussa pyhän hengen kautta. Ja hän haluaa vahvistaa sinua tänään. Hän haluaa kohdata sinua tänään. Ja sanoa, että toimi niin kuin veljeni opetti. Elä sitä päivää, jossa olet. Älä elä huomista. Älä murehdi menneitä. Mä olen siinä päivässä, johon Jumala sinut on kutsua. Huomisesta emme tiedä. Eilistä ei ole, niin kuin sana opettaa. Ja tänään auttaa meitä Herra. Noustaanko ylös ja rukoillaan. Kiitos Herra siitä, että annoit rukousaiheeksi erään Kalajokisen perheen, jossa on hankala. Herra, me rukoilemme seurakuntana tässä, että auta Herra siinä perhekunnassa ja ilmeisesti Herra. Murra kaikki siteet ja kahleet, mitä siellä. Mutta Herra, tänään rukoilen sitä, että laske sinä, Herra, sinun käteesi näiden ystävien yhdessä. Herra, anna sinun voimasi tulla, Herra. On sairautta, on kipua ja on sitä eilisen murhetta. Ja Herra, sinä tahdot poistaa ne murheet. Ja Herra, opettaa meidät elämään tässä ajassa. Kiitos Isä siitä, että sinä tunnet lapsesi. Ja Herra, sinä kannoit kaikki meidän syntimme, Herra, ristille. Sinä sovitit jokaisen meistä. Herra, meidän ei tarvitse kantaa meidän syntitaakkojamme, vaan sinä sovitit, Herra, meidät. Herra, kiitos siitä, mitä sinä teet näissä sydämissä, Herra. Kiitos, mitä olet tehnyt näissä sydämissä, ja kiitos Isä, että muovaat näitä sydämiä. Herra, sun niin lähemmäs, Herra, sinun. Anna meille ymmärrys, Herra, ja usko sinun sanasi. Auta meitä tässä pimentyvässä ajassa, jossa me itsessämme emme ole mitään, vaan kaikki, mitä meillä on Herra, sun lahjaa meidän elämämme. Kiitos Herra ylistäjistä, kiitos Herra sanan palvelijoista, Herra tällä paikkakunnalla. Kiitos kaikesta, Herra, mitä sinä teet, Herra, meidän sydämissä. Isä, sinuun me turvaamme. Ei, Herra, meillä ole tässä ajassa ketään muuta tai mitään muuta, johon me toivomme laittaisimme. Herra, me laitamme sen sinuun. Auta meitä. Ja auta meitä, jotka sanassa palvelemme, että me vahvistuisimme, Herra, ja anna meille ymmärrys sinun sanasi, että me julistettaisiin niin kuin se on kirjoitettu.
Herra, sinun rakkaudessasi. Ja Herra, sinun rakkaudessa ei ole myöskään tuomiota, vaan siinä on vapaus veren kautta, Herra. Kiitos, että siunaat meitä. Ja kiitos, Herra, että siunaat meidän tulevan uuden vuoden. Herra, me saamme uuteen vuoteen astua ikään kuin uuteen aikaan, jos se aika tulee. Me emme sitä tiedä huomisesta, me emme tiedä. Mutta siunaa kuitenkin, Herra, meitä tänään tässä. Rakkaudessasi, armossasi, totuudessasi, Herra, hyvyydessäsi. Sinä et osoittele meitä sormella, vaan sinä sanot, tule, että voin sinut vapauttaa. Että voin päästää sinut siteistä. Että voin vapauttaa sinut. Kiitos, Herra. Kiitos siitä, että sinä teit täydellisen teon. Ja Herra, meidän ei tarvitse voimiamme kuluttaa siinä, vaan Herra, sinä armosta kutsuit ja armosta sinä valitsit. Ja armosta me saamme olla tänään tässä. Jeesuksen nimessä. Aamen.